Selvä. Elikkä, mutta me sitten yhdessä mun kollegan Tuula Suvannon kanssa tulemme käsittelemään teidän maksatushakemuksia ja myöskin sitten ohjataan, neuvotaan teitä kaikkeen maksatukseen, hankkeiden talouteen, hankintoihin tai muihin liittyviin asioihin. Mutta ei mitään, lähdetään menemään eteenpäin. Meillä on tässä tiukka setti Tuulan kanssa, mutta nämä diat todennäköisesti varmasti tulee sitten teille myöskin vielä jonnekin, mistä pääsette niitä sitten vaikka poimimaan ja katsomaan. Mutta valtionavustushankkeiden kustannusta yleisestä periaatteista, eikä niin kuin Kallekin tuossa jo totesi, että se päätös on se lähtökohta ja päätöksen mukaisesti avustusta saa käyttää vain siihen tarkoitukseen, johon se on myönnetty. Ja kustannusten tulee sitten olla hankkeen toteutuksesta aiheutuneita, kohtuullisia ja tarpeellisia. Ja kustannuksia voi syntyä vain päätöksessä hyväksyttynä ajankohtana. Kustannusten pitää myöskin olla tosiasiallisesti maksettuja ja ne pitää löytyä sieltä hankekirjanpidosta. Eli ennakkomaksut ei ole hyväksyttäviä, ainoastaan lomapalkkoihin liittyvät ennakkokirjaukset, niin niitä voi sitten tehdä, ne on hyväksyttäviä ja saa kääntää sivua. Ja tästä itse asiassa näistä samoista asioista Kalle jo puhukin aika kattavasti, eikä en puhu siitä sen enempää, että muistutan vaan, että jos teillä on niitä osatoteuttajia siellä hankkeessa, eikä te olette sellainen hanke, niin se sopimus hankkehallinnojan kanssa on tehtävä 4 kuukauden sisällä ja 4 kuukauden sisällä palautettava tänne meille aville. Mutta sekin käy ilmi sieltä päätöksestä. Saa kääntää, kiitos taas sivua. Myöskin näistä hankinnoista Kalle jo tuossa aika hyvin sanoi, mutta näistä ehkä vielä voisin antaa vinkin, että kannattaa selvittää, onko teillä teidän kaupungissa, kuntayhtymässä, kuka teidän hankkeen toteuttaja on, niin joitakin hankintoja jo kilpailutettu, niin kuin tyypillisesti tänä päivänä on. Kaupungit ja kuntayhtymät on kilpailuttanut kattavasti erilaisia hankintoja viestintäpalveluihin, painopalveluihin, joihinkin asiantuntijapalveluihin, niin niitä kannattaa hyödyntää. Et kannattaa olla yhteydessä teidän hankintayksikköön, jos sellainen on, tai talousyksikköön, ne osaa todennäköisesti neuvoa sitä, eli ei tarvitse kilpailuttaa uudelleen sellaista, mitä on jo kilpailutettu. Ja myöskin sitten se, että siellä on lisää päätöksessä on niistä pienhankinnoista, toki se hankintalain lisäksi, mutta sitten myöskin pitää vielä noudattaa sitä oman organisaation hankintaohjeistusta. Se voi olla tiukempi kuin se 20 000, mikä on siellä päätöksessä, niin sitten sitä on noudatettava. Jos palvelu tai tavara tuotetaan itse, niin silloin avustukseen oikeuttaa vain todelliset tuotantokustannukset ilman katetta. Eli katetta ei voi olla kustannuksissa silloin, kun se on itse tuotettua. Ja hankinnat tulee tehdä hyvää kirjanpitotapaa noudattaen, eli taas se ennakkomaksut ei ole hyväksyttäviä. Ja kiitos, taas saisi kääntää sivua. Sitten erinäistä kustannuslajeista pikkasen tarkemmin. Nämä itse asiassa kaikki löytyy TE-päätöksestä. Ja meilläkään ei itse asiassa, mekään ei ole siis niin teidän päätöksiin nähty, että ikään kuin nämä esitykset on laadittu semmoisen niin kuin päätöspohjan mallin mukaisesti, jonka mukaisesti nämä päätökset on tehty, mutta meilläkään ei myöskään tiedossa siis teidän niin kuin hankekohtaisia rajoituksia tai muita, mitä siellä on, mutta että näitä yleiset asiat nyt on sitten samat. Hallinnointikustannuksia, ne voi olla hankkeelle kohdennettuja yleiskustannuksia. Jos niitä sinne hankkeelle viette, niin ensimmäiseen maksatushakemukseen tulee liittää jakoperusteet sisältävä laskelma. Ja jos näissä laskelmissa käytetään niin sanottuja suunnitelmalukuja, esim. Vuoden 20 budjetteja tai budjetoituja henkilötyövuosia tai muita, niin ne on sitten viimeistään tilinpäätösvaiheessa loppuvuodesta oikaistava vastaamaan todellisia toteutuneita kustannuksia. Ja jatketaan taas eteenpäin. Tulee henkilöstökustannuksista, eli kehittämishankkeissa tyypillisesti palkkakustannukset on se isoin kululaji, kuluerä. Palkat voi olla jopa 2/3 siitä hankkeen budjetista.
Ja luonnollisesti toki hankkeeseen palkatun hankehenkilöstön palkkakustannukset sivukuluineen on hyväksyttäviä, mutta myöskin osan työajastaan hanketyötä tekevän henkilöstön palkkakustannukset sivukuluineen. Eli puhutaan työpanoksesta tai työpanoksen siirrosta, ja nämä on ok. Näiden osalta viedään sitten tehtyjä hanketunteja vastaava palkan osuus sinne hankkeen kustannuksiin. Eli teillä vaikka teidän organisaatiossa työskentelevä sosiaalityöntekijä on sovittu, että hän tekee satunnaisesti osana omaa työtään hanketyötä, niin niitä tehtyjä hanketyötunteja vastaava palkan osuus voidaan kohdistaa hankkeelle. Palkkoihin liittyvät lomaajapalkat, lomarahat on ok. Niiden pitää olla kohtuullisia ja vastata sitä työskentelyä, hanketyöskentelyaikaa. Eli siltä osin ja siltä ajalta, kun on tehty hanketyötä. Ja täsmäytys näissäkin viimeistään tilinpäätösvaiheessa. Sitten muut kohtuulliset työsuhdeetuudet, työterveyshuolto tai jos teillä on liikuntaseteleitä tai muita vastaavia, niin ne on myöskin ihan ok, kunhan ne vastaa sitä muun henkilöstön työsuhdeetuuksia. Eli hankehenkilöstölle ei voi mitään omia erillisiä etuuksia tai bonuksia tai muita myöntää, että ne ei ole hyväksyttäviä. Saa taas kääntää diaa, kiitos. Palkkakustannusten, niin kuin muidenkin kustannusten, tulee perustua todelliseen työskentelyyn hankkeessa, eli laskennalliset kustannukset ei ole hyväksyttäviä, ei myöskään palkoissa. Jos palkkauskustannuksiin sitten saatte tukea, esim. Palkkatukea TE-toimiston ELY-keskuksen kautta tai sairausajan Kela-korvausta, niin se on oikaistava ja otettava huomioon palkkakustannuksia vähentävänä. Sitten lähinnä tuo kakkoskohta niissä tilanteissa, jos teillä on osatoteuttajana, eli tämä liittyy sitten tuohon työpanokseen ja työpanoksen siirtona tehtävään hanketyöhön, niin sen vie omaan hankekirjanpitoonsa se toteuttaja, johon työntekijä on työsuhteessa. Jos teillä on se hanke, missä on vaan se kaupunki X, joka sen toteuttaa, niin toki se on niin kuin, niinhän ne silloin niin kuin meneekin, ne menee sinne hankekirjanpitoon, mutta jos teillä on niitä osatoteuttajia, niin jokainen osatoteuttaja vie oman henkilöstönsä mahdollisesti tekemään hanketyötä sinne omaan kirjanpitoonsa. Sitä ei voi siirtää kenellekään. Taas jatketaan eteenpäin. No sitten työajan kohdentamisesta hankkeelle. Eli pääperiaate on se, että jos hanketyötä tekevä työskentelee myös hanketoteuttajan muussa toiminnassa tai hankkeessa, tulee työajan käyttö todentaa pitämällä työajan seurantaa. Eli vain siinä tilanteessa, että hanketyöntekijä ei tee mitään muuta kuin hanketyötä, niin silloin hänen ei tarvitse pitää työajan seurantaa, mutta muiden pitää. Eli tällä todennetaan sitä tehtyä työtä ja tämän avulla myös palkanlaskija pystyy laskemaan sen oikean hankkeelle kuuluvan osuuden niistä palkoista. Ja työajan seurannan tulee olla tuntiperusteista ja jatkuvaa. Samoin näissäkin taas, eli jos on tuommoinen osa-aikainen hanketyöntekijä, on sovittu vaikka, että tekee puolet työaikaa hankkeelle, puolet jotain muuta, niin todellisessa elämässä ne tunnit, ne ei nyt välttämättä joka kuukausi mene ihan sen sovitun 50-50 mukaisesti, ja se on ihan ok, mutta viimeistään loppuvuodesta on sitten katsottava, että täsmäskö ne, että pitikö se paikkaansa sen mukaan, etenkin jos se palkka jo siinä palkanmaksuun ikään kuin yhteydessä sinne kirjanpitoon kohdistetaan sen työsopimuksen mukaisesti, niin silloin se pitää siellä loppuvuodessa tsekata se tilanne. Jos ne tunnit ei vastaa sitä sovittua, eli se jääkin pienemmäksi hanketyön osuus, niin sitten se pitää oikaista, eli hankkeelle kuuluu vaan se todelliset tehdyt hanketyötunnit ja niistä aiheutunut kustannus.
Ja osa-aikainen hanketyöntekijä joutuu pitämään sit sitä työajan seurantaa koko hanketyöskentelyä vastaavan ajan, eli tuossa äsken kuvailemani osalta, jotta te sitten pystytte sen vielä tsekkaamaan sen tilanteen, että se on vastannut sitä sopimusta ja vastannut sitä maksettua palkkaa. Sitten, no, jos käytetään esimerkkinä taas sitä sosiaalityöntekijää, niin hänen osaltaan riittää, että niiltä kuukausilta, joina sitä hanketyötä on tehty ja niitä hanketyötehtyjä on kohdistettu sinne hankkeelle. Eli jos ei nyt syksyn aikana, vaikka lokakuussa ja joulukuussa tee hanketyötä ollenkaan, niin ei myöskään niiltä kuukausilta sit tarvitse sitä työajan seurantaa pitää. Ja näitä lomakkeita ei liitetä maksatushakemukseen, mutta ne pitää muistaa säilyttää. Eli tuolla Jokalle mainitsikin sen 10 vuotta, mitä näitä kaikkia hankematskuja pitää säilyttää, niin koskee myöskin näitä. Ja kiitos, jatketaan taas eteenpäin, päästään matkakustannuksiin. Eli matkakustannusten tulee aina aiheutua hankkeesta ja oltava kohtuullisia. Ja tulee noudattaa toimialan yleistä matkustussääntöä ja työnantajan ohjeistusta. Jos teillä on hanke, missä on useampi osatoteuttaja tai vaikka olisi yksi osatoteuttaja, niin se saattaa aiheuttaa sen, että jollakin työnantajalla on vähän tiukempi linja matkakustannuksia tai miten voi matkustaa, voiko käyttää omaa autoa tai muuta vastaavaa, niin jokainen menee sitten sen oman työnantajan ohjeistuksen mukaisesti. Päätöksessä on sitten lueteltu nuo, keiden osalta matkakuluja voi hankkeelle kohdistaa. Ja niin kuin Kalle jo totesi, ulkomaan matkoihin tai ulkomaalta hankittavan koulutuksen kustannuksiin on haettava lupa ennakkoon. Ja pääsääntöisesti 1-2 henkilön kustannukset enintään hyväksytään. Tämäkin lukee taas siellä päätöksessä. Sitten mennään toimitilakustannuksiin. Eli jos hanke tai hanketyöntekijät työskentelee hanketoimia omistamissa toimitiloissa, niin silloin kuluista hyväksytään tiloista maksettava hoitovastike sekä käyttö- ja ylläpitokuluja, ellei ne jo sisälly tuohon hoitovastikkeeseen, mutta ei hyväksytä korjaus- tai rahoitusvastikekuluja. Jos sitten taas hanke toimii ulkopuolisen omistamissa tiloissa, niin silloin tämän osalta kohtuulliset ja tarpeelliset kustannukset ovat hyväksyttäviä. Ja jatketaan taas edelleen. Päätöksessä on ilmoitettu, eli irtaimen omaisuuden hankinnat tulee toteuttaa viimeistään avustuksen käyttöajan puolivälissä. Myöhemmin tehdyt hankinnat katsotaan hyväksyttäväksi vain, mikäli ne on välttämättömiä ja mikäli ne on hyväksytetty etukäteen. No sitten esim. Hanketyöntekijän käyttöön tuleva tietokone ja puhelin ja niiden käytöstä aiheutuvat kustannukset on toki ilman muuta ok, niitä ei tarvitse millään tavalla hyväksyttää. Tässäkin sitten täytyy muistaa, että jos teillä on osa-aikaisia hanketyöntekijöitä, niin niiden osalta osa-aikaisuuden suhteessa voi kohdistaa näitä kustannuksia. Ei kaikkia, vaan osa-aikaisuuden suhteessa. Sitten mennään taas eteenpäin. Sitten tulee näitä muita, yleensä paljon keskustelua aiheuttavat kahve- ja pullatarjoilut ja muut, mutta ne on siis ihan ok, kun ne on kohtuullisia ja ne on semmoisen tavanomaiseen, vieraanvaraisuuteen, omavaisuuteen liittyviä kustannuksia. No sitten joskus voi tosissaan lounaakin harkita tarjoavan, mutta sen pitää olla sitten tämmöinen linjastolounaan hintainen. Alkoholi ei edelleenkään ole hyväksyttävä kustannus näissä hankkeissa. Sitten tällaiset viestintään liittyvät pienet hankinnat, puhutaan myöskin tai jaettavat, puhutaan niin sanotusti jakolahjoista, sellaisista pienistä tilpehööreistä, niin ne, jos ne on kohtuullisia, hyvin kohtuullisia, ja katsotte ne nyt välttämättömäksi tarpeelliseksi teidän hankkeessa, niin niitä voidaan hyväksyä, mutta niiden osalta toivotaan, että suositaan kestävän kehityksen mukaisia hankintoja ja ei-materiaalisia mahdollisuuksien mukaan. Kiitos, saa kääntää sivua.
Sitten siellä päätöksessä on todellakin lueteltu valtionavustuksen oikeuttamattomat kustannukset. Siellä on ihan kattava litania. Tässä on nyt vain muutama niistä. Eli jo muutamaankin otteeseen mainitsemani laskennalliset kustannukset, ne ei ole siis hyväksyttäviä. Työntekijöiden ei-lakisääteiset lisäeläkkeet tai tulospalkkiot, sakot, viivästyskorot, muistutusmaksut, nämä on semmoisia aika tyypillisiä. Niitä siellä maksatushakemuksissa usein on, eli puhelinlaskut tai muut tämmöiset toistuvat laskut, ja sitten kun joskus niistä laskusta joku vähän myöhästyy, niin sitten siellä se laskuttaja liittää johonkin seuraavaan laskuun muistutusmaksua ja muuta, niin ne olisi sitten hyvä poimia sieltä maksatushakemuksesta jo pois, koska ne on jo päätöksessäkin ihan ilmoitettu, että ne ei ole valtionavustukseen oikeuttavia. Niitä ei välttämättä aina saa sieltä hankekirjanpidosta pois, mutta et sitten ainakin ihan selvästi, että sinne sitä pääkirjanotteita sinne saa ja pitää laittaa merkintöjä. Sinne voi sitten yliviivauskynää tai muuta laittaa, että huomet, että tämä ei kuulu hankkeelle. Ja sitten sinne maksatushakemuksen talouden toteutuma lomakkeellekin laittaa sen näkyviin. Että olette myöskin huomanneet se, koska siinä vaiheessa kun maksatushakemusta teette, niin teidän pitää huolellisesti käydä ne kaikki vienit siellä läpi ja tsekata vielä kertaalleen, että sinne hankkeelle on ne kustannukset mennyt, jotka sinne kuuluu, ja toisaalta, että sinne ei ole mennyt kustannuksia, jotka eivät hankkeelle kuulu. Ja muita lahjakortit, niitä usein kysytään, mutta lahjakortit ei ole hyväksyttäviä, niitä ei voi viedä. Ja taas ikään kuin diasetin ensimmäiseen lauseeseen, muun toiminnan kustannukset, eli tätä avustusta voi käyttää vain siihen toimintaan, mihin se on päätöksessä myönnetty. Alijäämätkään joskus käy niin, että tyypillisesti hankkeet ei toteudu ihan koko sillä budjetoidulla summalla, eli valtionavustusta jää käyttämättä, niin sitä käyttämättä jäämättä osuutta ei voi kyllä viedä sitten alijäämänä sinne hankkeelle hakea siihen avustusta. Et näinkin joskus on nähnyt, että sit viimeisessä maksatushakemuksessa on se loppusumma sinne sitten viety, vahingossa ehkä, mutta kuitenkin. Sitten vielä tulee, taitaa muutama dia olla, eli tuo asiakirjan säilyttäminen, se 10 vuotta viimeisestä maksuerästä, mikä teillä on maksettu. Ja tämän osalta kannattaa tässä aika alkuvaiheessa kiinnittää huomiota siihen, että kuka huolehtii ja missä ja miten. Eli tänä päivänä nyt taitaa olla sähköisesti valtaosa matskuista, niin huolehtii, ettei ne jää sitten kenenkään hanketyöntekijän henkilökohtaisiin tiedostoihin, johon sitten muilla ei ole pääsyä. Tai että jos niitä on tikuilla, niin missä niitä säilytetään. Ja edelleenkin taitaa olla osa paperista matskua, niin missä ne mapit on ja kuka huolehtii niistä, että ne löytyy sitten siinä vaiheessa, jos siis joku tulee sitä hanketta pöyhimään. Ja jos on osatoteuttajia, niin osatoteuttajat huolehtii omalta osaltaan toki sitten myöskin niistä. No tuo toinen pallukka, se on itse asiassa, en käy sitä nyt, se tulee tuolla Tuulan osuudessa enemmän läpi, mutta muistutaan myöskin vielä, että kaikkiin hankedokumentteihin on ne lomakkeita, laskuja, kutsuja, ohjelmia, niin muistakaa laittaa sitä vähintään se hankkeen nimi, mutta sitten ainakin laskuihin ja muihinkin, niin jotain muuta lisäksi yksilöintitietoa. STM:n päätöksessä siellä oikealla ylhäällä on teidän hankkeen niin sanottu vahvadiarinumero, joka on jokaiselle hankkeelle oma. Et sitä kannattaa käyttää kyllä sitten esimerkiksi, kun asioi vaikka meihin tai STM:ään, niin se on ihan semmoinen hyvä, että sen kanssa pystytään jäljittämään se hanke. Mutta sitä ei voi niinku liikaa tehdä, että laittaa kaikkiin mahdollisiin dokumentteihin ja muihin, mistä kustannuksia hankkeella on aiheuttanut, että sieltä se sitten näkyy, että tämä kuuluu hankkeelle. Sitten taas kiitos. Eli usein kysytty kysymys, että onko talousarvioon budjetoidut summat sitovia ja vai voiko ne joustaa, ja ne voi joustaa. Tyypillisesti näitä kysymyksiä, että hei, huomataankin hankkeen alkuvaiheessa, että ollaan budjetoitu matkakuluihin liian vähän.
että onko, voidaanko siirtää jostain tai onko ok, että se ylittyy, niin se on ok, ne voi ylittyä, kunhan sitten vaan jostain toiselta kululajilta sen pystytte nipistämään sitten siihen matkakuluihin. Hankebudjettia ei tai talousarvio ei tarvitse näiden ylitysten tai alitusten vuoksi muuttaa, että voidaan pitkälti mennä sillä hankkeen suunnitteluvaiheen budjetilla, ellei sitten ole jotain muuta syytä muuttaa sitä. Mutta sitten taas sieltä päätöksessä olevat, ja näissäkin hankkeissa on, eikä siellä olevat mahdolliset rajoitukset on otettava huomioon. Näissä hankkeissa tulee olemaan niin sanottu edullista avustusta, jota voi käyttää vasta sitten, kun sen osalta se avustus on vahvistunut. Ja siellä on päätöksessä mainittu summa, joka teillä on käytössä heti, ja se on käytössä tämän vuoden. Ja jos ei se kulu tämän vuoden aikana, niin se on käytössä myöskin ensi vuoden aikana. Mutta sitten siellä on maininta, että se ehdollinen raha, mikä teille sitten tulee, jos se valtion budjettiriihessä läpi menee, niin se on käytettävistä vasta vuoden 2021 alusta. Mutta nämä on ihan selkeästi siellä päätöksessä sanottu. Ja sitten hankesuunnitelman muutos taas. Siihen myöskin osittain Kallekin tuolla vihjasi, että toinen, mikä pitää huolellisesti tutustua aina välillä tsekata, mitä siellä päätöksessä sanotaan, on totta kai se teidän hankesuunnitelma. Että mitä te siellä olette esittänyt toteutettavaksi ja mitä siellä hanketoteutuksesta sanotaan. Ja jos sitten käy niin, että hankkeen toteutusvaiheessa jossain vaiheessa huomataan, että hei, tätä osioa nyt ei ehkä pystytäkään toteuttamaan, niin sitten yhteys STM, THL, että onko se ok, että tämä osio jää syystä tai toisesta toteuttamatta, ja voitaisiko sen sijaan esim. Suunnata sitä meidän hanketoimintaa tähän. Et niitä varmasti joustavasti on mahdollisuus muuttaa, mutta omin päin ei hankesuunnitelmaakaan ikään voi mennä muuttamaan. Sitten vielä yksi dia hankkeen päättämisestä. Hankkeet nyt vasta on käynnistynyt, mutta silti hankkeen päättämiseen kannattaa jo esim. Näiden arkistoinnien ja muiden osalta alkaa jo ajoissa ottaa senkin huomioon. Ja esim. Kaikki toiminnot on suunniteltava niin, että hankinnat pystytte toteuttamaan ja maksamaan siten, että saatte ne kustannukset sinne hankekirjanpitoon. Eli jo muutama otteeseen sanoinkin, ennakkomaksut ei ole mahdollisia. Plus, että lisäksi siellä oli se irtaimiston hankinnoista se, että pitää toteuttaa hankkeen puoliväliin mennessä. Kannattaa jo alkuvaiheessakin heti ja myöskin totta kai raportoinnin ja muun osalta, mutta siitä teitä ihan taatusti tulee paljon ohjeistusta hankkeen kuluja, mitä tuossa eilen pääsin vähän kuulemaan aina pätkittäin tätä päivän ohjelmaa, niin vakuutun, että te olette oikein hyvissä käsissä THL:n ja STM:n ohjauksessa ja neuvonnassa, että sen osalta ei taatusti tule olemaan ongelmia. Hankkeen päätyttyä, tästä tulee vielä tuulankalvoissa vähän, mutta hankkeen päätyttyä tehdään vielä lopullinen selvitys valtionavustuksen käytöstä. Tämä tulee sieltä valtionavustuslaista. Mutta vielä muistuttaisin, että se ei ole sama kuin viimeinen maksatushakemus. Tämä on usein aiheuttaa hämmennystä, mutta tehdään ihan normaalisti viimeinen maksatushakemus ja sen lisäksi sitten lopullinen selvitys siitä valtionavustuksen käytöstä. Niitä voi palauttaa jopa samanaikaisestikin, mutta ne ei ole sama. Niihin on ihan omat lomakkeensa. Mutta tässä oli mun osuuteni. Kiitoksia. Toivottavasti suht kohtaisin pysyä ajassa, katsoit noin puoli tuntia, niin Tuula pääsee jatkamaan. Mutta kiitoksia omalta osaltani. Kyllä, hyvää aamupäivää täältä Lounais-Suomen aluehallintovirastosta. Mä käyn nyt vähän tähän tavallaan maksatushakemusprosessiin ja lomakkeisiin liittyviä asioita läpi. Tuossa muuten noi sisältöasiat, Kalle ja Jaana on tuossa aika lailla nyt sitten käynyt läpi. Ja täällä nyt on vähän osittain kertausta sitten. Eli hankekirjanpidostakin on jo moneen otteeseen mainittu. Eli kukin huolehtii siitä omasta osuudestaan.
todellakin, kun me ei nyt olla vielä nyt nähty näitä hankepäätöksiä, niin en osaa sanoa sitten, että tosiaan niin miten paljon teissä on hankkeita, niitä jossa on vain yksi toteuttaja tai sitten se, että siellä on useampia osat, mukana osatoteuttajiakin, mutta et kuitenkin niin kukin huolehtii siitä oman osuutensa. Ja hankkeen kirjanpito järjestetään niin, että siellä ne hankkeen menot ja tulot voidaan selkeästi raportoida erikseen organisaation muista menoista ja tuloista, jolloin se on niin kuin käytännössä siellä avataan sinne hankkeelle kirjanpitoon oma kustannuspaikka tai muu toimintokoodi, projektikoodi, millä nimellä ne kussakin järjestelmässä sitten liikkuu. Ja jotta se hankkeen voidaan niistä sitten päätellä jälkeenpäinkin, niin hankkeen menotositteissa, joko siellä tositteissa mielellään jo sielläkin näkyy sitten se, että se kuuluu hankkeelle tai sinne sitten liitetään niitä kirjanpitoon sitten niitä liitteitä, joista sitten käy ilmi, miten se meno liittyy hankkeelle. Tai, ja jos on sitten tämmöisiä jaettuja menoja, niin kirjanpitoon mielellään sitten nämä jakoperusteet. Et varsinkin sellaisiin hankkeisiin, joissa sit tulee tilintarkastus, niin monesti tilintarkastajat jo näistä sitten huomauttaa tai katsoo ne, että sieltä selviää niistä tositteista sitten, että ne kuuluu sinne hankkeelle. Vientiselitteet mahdollisimman kuvaavia, jos pystytte siihen vaikuttamaan nykyään, kun kirjanpito ja restkontra on hyvin pitkälti automatisoitu, niin siihen nyt ei kaikissa tilanteissa sitten pysty vaikuttamaan. Avustuspäätöksessä on ilmoitettu näistä maksatushakemusten jättöajoista pääsääntöisesti 2 kertaa vuodessa ja hakemus toimitetaan Lounais-Suomen aluehallintovirastoon 2 kuukauden sisällä maksatusjakson jälkeen. Tarvittaessa voitte olla meihin yhteydessä, jos tarvitsette lisäaikaa. Ja viimeisen maksatushakemuksen yhteydessä voi toimittaa sen loppuselvityksen. Ja teidän päätöksissä lukee, että hankkeen päättymisen jälkeen vuonna 2022 huhtikuun loppuun mennessä syntyneet hankkeen loppuselvitykseen ja tilintarkastukseen liittyvät kustannukset on tukikelpoisia. Niin nämä kustannukset haette sitten maksuun siellä viimeisessä maksatushakemuksessa. Maksatushakemusten lomakkeet tulevat tuonne ministeriön nettisivuille stm.fi. Ne eivät siellä vielä ole tietääkseni, mutta ne ovat sinne lähiaikoina tulossa. Ja sieltä sinne on tulossa sitten maksatushakemus ja täyttöohjelomake, talouden toteutumalomake ja sitten sinne tulee tämmöiset pari mallilomaketta henkilökuluselvityksestä ja pääkirjan avaimesta. Lisäksi maksatushakemukseen laitetaan liitteeksi kirjanpidosta se pääkirjaote ja tuloslaskelma ja sitten katsotte, että ne hankesalkun raportoinnit on tehty. Me siellä sitten seurataan ja luetaan myös niitä hankesalkun raportteja ja katsotaan sieltä, että mitä siellä hankkeessa on tehty. Todellakin sitten, jos siellä on niitä useampia toteuttajia, joita se nyt ilmeisesti kai ainakin yhdessä teidän hankkeessa oli, niin kukin osatoteuttaja tekee niistä omalta osuudeltaan, omista menoistaan sen maksatushakemuksen ja täyttää kaikki liitteet ja toimittaa ne sille hankkeen hallinnoijalle, joka on sen avustuksen saaja. Hallinnoijan tehtävänä on sitten tarkistaa ne hakemukset ja liitteet, että ne on täytetty huolellisesti, allekirjoitettu ja kaikki liitteet on toimitettu ja menot vastaa kirjanpidon otteita. Hallinnoijan tehtävänä on sitten koota näistä kaikista sitten sen koko hankkeen yhdistetty hakemus. Maksatushakemukset allekirjoittaa kunkin organisaation nimenkirjoitusoikeuden omaava henkilö.
ja hallinnoija toimittaa kaikki hakemukset liitteineen sitten Lounais-Suomen aluehallintovirastoon. Mielellään sitten, että jos tulee jotain tiedusteluita ja kyselyitä, niin sitten tuolta hallinnoijan kautta niin tavallaan sitten se tieto ja informaatio kulkee sitä kautta sitten kaikille sitten hankkeen toteuttajille ja osatoteuttajille. Näin. Avustus maksetaan hallinnoijan ilmoittamalle pankkitilille ja hallinnoija huolehtii sitten siitä, että hän siirtää sitten tästä saamastaan avustuksesta osuuden niille muille osatoteuttajille sen mukaan, mitä he ovat hallinnointisopimuksessaan sitten sopineet. Sitten näihin vähän näistä lomakkeista, jotka on sinne tulossa, eli siellä on tämä niin sanotusti etusivulomake, jossa on sen hankkeen tiedot, hankkeen nimi, hallinnoija tai se osatoteuttaja, hankkeen vastuuhenkilö. Ja meille erityisen tärkeä tieto on se, että kuka on se henkilö, jolta voidaan pyytää lisätietoja, jos on siihen tarvetta. Tilinumero, johon avustus maksetaan. Sitten siellä on nämä hankkeen maksatusjakson aikana syntyneet kustannukset ja haettava avustus. Katsokaa sitten, että jos täytälette näitä lomakkeita ja kun nämä on nyt eri, täällä on useita erillisiä lomakkeita, ne ei keskustele keskenään, että teillä on sitten sama summa kaikissa, koska sitten tämä haettava valtionavustus, niin se on sitten se summa enintään, mitä teille voidaan maksaa, niin tarkistakaa, että haette sitten sen määrän, mihin olette oikeutettu ja ettei siinä sitten tule mahdollisesti virheitä. Ja tuolla on niin sitten liitteet, mitä sinne tulee. Kun en nyt tarkkaan tiedä sitten tosiaan, että ketkä kaikkia teillä oli siellä toteuttajia, niin täällä nyt voi olla sitten joku, että jos arvonlisävero jää teille lopulliseksi kustannukseksi niin, että sekin on niin kuin valtionavustuksen oikeuttava meno, niin täällä on sitten, että ensimmäisen maksatushakemuksen sitten liitätte verottajalta todistuksen se, että se arvonlisävero ei ole vähennyskelpoinen, että se sitten voidaan ottaa siellä mukaan kustannuksissa. Sitten on tämä talouden toteutumalomake, eli tämmöinen Excel-lomake, johon sitten laitetaan nämä maksatusjaksolla toteutuneet kustannukset. Siellä on sarake sitten hankkeen kumulatiivisille kustannuksille ja hankesuunnitelmallekin. Mutta täälläkin on tärkeää, että täyttäisitte sitten nämä hankkeen nimen ja toteuttajan huolellisesti, kun meillä nyt tulee näitä useampia lomakkeita ja näin, niin aina sitten tietää, että kenen tiedoista on kyse. Te olette siellä hankesuunnitelmassa jo sitten näitä eri kustannuslajeja tehneet. Me ei nyt niiden toteutumista verrata sitä toteutumaa sinne suunnitelmaan erittyy aktiivisesti, vaan kuten Jaanakin tuossa totesi, niin siellä voi olla muutoksia. Mutta kun maksatushakemuksessa sitten näitä jaatte tänne asiantuntijapalveluille, matkustus- ja koulutuskustannuksiin, niin käyttäkää johdonmukaisesti sitten samaa jakoa koko ajan ja jakakaa ne sille itsellenne loogisesti sen mukaan, miten ne teillä siellä omassa kirjanpidossa on, niin se helpottaa teidän omaa sitä se hankkeen seurantaa ja meille sitä katsomista, kun ne on niin kuin aina siellä samoissa kohdissa, niin ei tarvitse ihmetellä sitten, että onko sieltä jotain kustannuksia tipahtanut pois, jos kumulatiiviset kustannukset näyttää erilaiselta kuin edellisellä kerralla. Näissä hankkeissa valtion avustus
on 80% hyväksyttävistä kustannuksista. Sinne hankkeen kirjanpitoon niin sinne viedään kaikki hankkeelle kuuluvat kustannukset, myös ne, mitkä toteuttaja katsoo ja ajattelee, että kuuluvat tavallaan siihen heidän omaan rahoitusosuuteen. Eli me katsomme kategorisesti vain läpi kaikki, että maksatushakemuksessa kaikki toteutuneet kustannukset, ja katsotaan, mikä siitä on niin kuin sitä hyväksyttäviä, ja siitä lasketaan sitten vain 80%. Me ei erikseen jaata sieltä, että mikä on sitten sitä omaa rahoitusta. Ja sitten laitatte sen oman rahoituksen osuuden määrän sinne lomakkeelle, ja sitten se lomake sieltä laskee sen 80%. Näin sen ainakin pitäisi toimia. Sitten maksatushakemuksen liitteeksi tämä pääkirjaote sieltä hankkeen kirjanpidosta maksatusjaksolta ja mielellään suljetulta kaudelta niin, että sinne ei ole sitten enää mahdollista tehdä korjauksia tai muutoksia. Ja mielellään siellä otteessa niin siellä näkyy sitten sen organisaation nimi, hankkeen nimi ja jakso, miltä se on otettu. Ja jos ei niitä tietoja siellä ole, niin lisäätte ne ja sitten mielellään allekirjoitatte sen, että muuten niitä ei nyt tarvitse allekirjoittaa. Meille on tulee välillä maksatushakemuksia, joissa tässä kirjanpidon otteesta ei näy mitään, mihin organisaatioon se kuuluu, mistä hankkeesta se on, niin silloin on kyllä niin kuin aika tulee välillä niin kuin se, että no, tästä nyt ei kyllä pysty yhtään sanomaan ja vakuuttumaan, että mihin tämä kuuluu. Ja jos ei siellä näy edes tilien nimiä, niin laittakaa meille tilikartta mukaan, niin se helpottaa sitten kovasti. Ja jos mielellään sitten ne kirjanpidon summat, niin pitäisi sitten täsmätä siihen, mitä te viette sinne talouden toteumaslomakkeelle, ja jos siellä on niitä eroja ja muuta, niin voitte sitten selvittää. Kuitenkin mielellään niin, että jos teette kirjanpitoon korjauksia, niin otetaan ne maksatuksessa sitten huomioon silloin, kun se korjaus näkyy myös siellä kirjanpidossa. Niin silloin ei tule mitään tämmöistä erikseen muistettavaa. Sitten tosiaankin meillä on nyt tehtynä tämmöinen pääkirjan avainmallilomake tavallaan helpottamaan niin kuin niiden kustannusten selventämistä. Eli ajatuksena on, että täytätte tämän niiltä osin, kun on tarve selventää joitakin suurempia menoja ja hankintoja, miten ne kuuluu hankkeelle ja onko ne kilpailutettu. Ei ole mitenkään tarkoitus, että kaikki hankekirjanpidossa olevat menot viedään tänne erikseen. Mutta se helpottaa maksatushakemuksen käsittelyä, nopeuttaa, kun me nähdään sieltä sitten, että mitä se on, koska todellakin tällä hetkellä kirjanpidossa vientiselitteenä näkyy monesti vain yrityksen nimi, mistä hankinta on tehty, niin se ei juurikaan sitten kerro sitä, että mitä on hankittu ja miten se liittyy sen hankkeen toteuttamiseen. Sitten tämä henkilöstökuluselvitys. Palkkatiedot eivät ole julkisia, joten ei laiteta tänne työntekijöiden nimiä näkyviin. Laitetaan sinne tehtävänimike. Lyhyt kuvaus siitä, että mitä kyseessä henkilö tekee hankkeelle työtä, hankeaika ja onko kokoaikainen, osa-aikainen hanketyöntekijä tai tuntimäärä, jos on tehnyt tavallaan niin kuin työpanoksen siirtona muutamia tunteja hanketyötä ja sitten nämä henkilöstökulut. Siellä sitten kun te saatte netistä niitä lomakkeita haette, niin tässä henkilökuluselvityksen mallilomakkeella, niin siellä näkyy ensimmäisenä sarake, jossa on työntekijän nimi, mutta se on ajateltuna näin, että se on teidän omaan käyttöönne
apusarake helpottamaan sitä lomakkeen täyttämistä. Paperille tulostettaessa, niin se sarake on rajattu siitä tulostusnäkymästä pois, mutta sähköisesti kun lähetätte niitä eteenpäin, niin poistakaa sitten ne nimitiedot, ottakaa itselle ne kopiot, missä sitten ne nimet näkyy. Eli tämä oli niin kuin se ajatus tässä lomakkeissa. Näitä ei todellakaan ole pakko käyttää. Ne esimerkiksi tähän pääkirjaan, kirjanpidon otteelle, niin sinne voi muutenkin täydentää näitä lisätietoja helpottamaan sitten sitä meidän työskentelyä ja katsoa, että miten ne on. Ja sama tämä henkilökuluselvitykseen, niin voitte käyttää myös muita lomakkeita tai jostain järjestelmistä tulevia tulosteita, jos sieltä sellaisia on saatavissa, että tässä se muoto ei ratkaise. Sitten on vielä muutama sana näistä, kun hanke on päättymässä, eli siellä valtioneuvostoslaista ja asetuksesta niin tulee sitten nämä, että vielä hankkeen päättyessä pitää tehdä selvitys siitä valtionavustuksen käytöstä. Jos on useampia toteuttajia, niin hankehallinnoija kokoaa tämän selvityksen yhdessä muiden toteuttajien kanssa. Tästä loppuraportoinnista teillä on siellä varmasti sitten erikseen ohjeita ja THL ilmeisesti on tässä vahvasti mukana. Tarvittavat lomakkeet tulevat sinne STM-nettisivuille aikanaan. Selvitykseen liitteeksi tulee lopulliset kirjanpidon otteet ja tuloslaskelma siitä koko hankekaudelta, eli sellaiset sitten se hankkeen päättymisen jälkeen otetut raportit, ei niitä samoja kopioita, joita on maksatushakemuksessa mahdollisesti ollut. Tässä on käytännössä huomattu, että toisinaan sieltä tilinpäätöksissä hankkeelle voi tulla jotain muutoksia, korjauksia, niin nähdään sitten se lopullinen. Tilintarkastajan raportti, jos avustus ylittää 200 000, näin lukee teillä päätöksissä. Teillä on ilmeisesti osa hankkeista sellaisia, jotka jäävät tämän rajan alle, jolloin ei sitten tilintarkastajan raporttia tarvita. Selvitys toimitetaan Lounais-Suomen aluehallintovirastoon 6 kuukauden sisällä hankkeen päättymisestä. Ja mikäli sinne tarvitaan tämä tilintarkastajan raportti, niin tilintarkastajan toivotaan ottamaan lausunnossaan kantaa siihen, että menoidat on maksettu ja ne perustuvat hyväksyttäviin tositteisiin. Maksatushakemukset on laadittu STM-päätösehtojen mukaisesti. Hankkeeseen ei ole saatu rahoitusta muualta ja kirjatut menot ovat hankkeelle kuuluvia ja valtion avustukseen oikeuttavia. Ja nämä tilintarkastajan lausunnosta aiheutuvat kustannukset on avustuskelpoisia, mutta huomioikaa, että budjettiin jää varaa vielä tilintarkastusta varten. Näin. Kiitoksia.